Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa Kajaanissahan on iso varuskunta ja nyt eräs muistaakseni varusmiehen isä otti yhteyttä. Ja joka tapauksessa niin on hyvin vakava virustartunta siellä varuskunnassa jyllää. Ja jotenkin sitten on käynyt sillä lailla, että tässä on joku ihan teho-osastollakin. Ja sitten nämä ovat tuoneet kotia tämän viruksen. Eli tämmöinen käsitys nyt ainakin vaikuttaa olevan, kun mä nyt kaikkia yksityiskohtia vielä tiedäkään. Mutta että tällainen moite oli nyt siitä, että mitenkä tämmöinen, jos tämmöinen vakava virus pääsee varuskunnassa valloilleen, niin miten sitä sitten vastuullisesti hoidetaan. Tämähän on... Varuskunnat ovat semmoisia paikkoja, että siellä ollaan ihan lähekkäin ja kaikki tämmöiset virukset ja muut pääsevät tosiaan leviämään. Mä muistan omana aikanani, niin se yksi semmoinen hankala tilanne on se, että jos ihmiset niin kuin peittelee oireita ja silloin kun on lomalle lähtö ja haluaa lomalle ehdottomasti, niin vaikka olisikin jotakin sellaisia oireita, jotka olisi syytä tutkia, niin ei sitä mennä sinne vastaanotolle tai lääkärin tarkastukseen, vaan mennään sitten lomalle. Sitten taas jos osalla oli sellaista, että kun oli sitten kova hinku olla menemättä metsään ja koville maastomarsseille, niin sitten mentiinkin jo aika keveinkin perustein sinne vastaanotolle. Tämä on aika vaikea tilanne, miten se hallitaan, kun kuitenkin resurssit ovat varuskunnissakin rajalliset. Ja sitten tämä tilanne, että jos tosiaan ihmiset salaa jonkun sairauden tai sitten siinä on vasta niin lievä vaihe ja sitten kun se sitten leviää, niin kun ei ne ole enää siellä edes varuskunnan, vaan sitten se pitää yleisessä julkisessa terveydenhoidossa hoitaa näitä asioita. Mutta se on ihan totta, että varuskuntien kautta voi joku tämmöinen vakavakin virus levitä hyvin nopeasti. Ja sitä puolustusvoimat sitten pyrkii ainakin olemaan tarkkana siinä, mutta kyllähän tämä kertoo, tämä on ihan sama asia sitten, jos tulee kriisi, niin meillähän ei käsitellä yleensä, kun puhutaan vaikka 200 000 käytännössä sotilaasta, jopa vähän allekin, meidän reservin armeija. Mutta siis kyllä siellä armeijassa ja nykyaikana varsinkin niin voidaan tulla sellaisia tilanteita, joissa jotkut vakavat taudit leviävät ja silloin käytännössä se toimiva joukko supistuu ja supistuu. Siis siitä on kauan puhuttu, että esimerkiksi jotain vakavia tauteja, joita on suurvallat testanneet, niin jos niitä levitetään vastustajan joukkoille, niin siis ei oikeastaan tarvitse mitään muuta tehdä. Niin tulee hirveitä tappioita. Että esimerkkinä nyt, jos ajateltaisiin, että Suomessa toteutettaisiin, Venäjä tekisi jotain iskuja tai sellaista, että se vaikuttaisi tilanne uhkaavalta, Suomen reservin armeija kutsuttaisiin sitten liikekannallepanoon ja joukot olisivat sitten siellä metsissä ja missä nyt sitten ovatkin. Mutta liikekannallepanon jälkeen sitten koottaisiin ne joukot ja harjoittelisi. Niin sinne jos laitettaisiin sitten jotakin hyvin pahaa myrkkyä tai siis joku sairaus, niitä nyt on vaikka kuinka paljon, niin kyllähän sillä saataisiin kauheata tuhoa Suomessa aikaa. Jos se raja olisi sitten koko ajan vaan kiinni, niin se rajan yli ei sitten välttämättä se tauti pääsisi riehumaan. Ja sen osoittaminen, että se tauti olisi esimerkiksi Venäjältä, on aika vaikea. Ja näitä tällaisia vaihtoehtoja on pelottavan paljon. Ja yksi sellainen vaihtoehto on tietysti, että joku terroristi tai joku sellainen, joka haluaa huomiota, niin saa jotakin tällaista ainetta käsiinsä tai näin. Mutta pääsääntöisesti nämä hommat onnistuu vaan
tällaiselta valtiolliselta toimijalta. Mutta nyt tässä nyt on tietysti kysymys vain viruksesta, mutta vaikuttaa siltä, että se hallinta ei ole nyt oikein niin kuin hanskassa. Eli nyt olisi tärkeää teistä, joilla on kokemusta nyt siellä Kajaanin varuskunnan viruksesta, niin kommentoikaa nyt tähän kovasti. Olisi hyvin tärkeää, että saisimme asiallista tietoa ja myöskin, että siellä varuskunnassa tämä hoitohenkilökunta ja sitten upseerikunta, jonka kantaa myöskin vastuusta näistä asioista, niin saisi tietää mahdollisimman monipuolisesti, miten laajasta ongelmasta siellä sitten varuskunnan ulkopuolellakin on kysymys. Varuskunnan ongelmat varmaan siellä jo tiedetään. Tähän odotan nyt teiltä kovasti kommentteja ja nimenomaan ne, joita tämä koskee. Sitten toinen asia tähän samaan videoon, ettei tarvitse tehdä taas uutta videota, on se, että tässä sain semmoisen kommentin, niin parempi, että mä tässä nyt videolla kerron, että kaikkikin kuulee sen. Nyt tämä henkilö oli jotenkin ymmärtänyt jostakin ihmissyystä, että mä jotenkin niin kuin olisin yhtymässä tämmöiseen Orpon ajojahtiin tai jotain negatiivista. Mä ainakin sitä sen kommentista nyt vähän siihen suuntaan sai käsityksen. Siis minähän tarkoituksen oli juuri päinvastoin. Eli toisin sanoen sen, että Orpon tällaisissa asioissa ei kannata siis sieltä salata jotakin sähköpostia tai jotakin muuta. Siis sehän on ihan rutiininomainen juttu, että hän on luvannut nyt sitten 20. päivä eli tiistaina, eli huomenna tulla julkisuuteen, että selvittää vaan mistä siinä on kysymys, ettei siitä nimenomaan ala se sellainen vyörymään erilaisia huhuja ja muita. Se on parempi, että Orpo rehellisesti kertoo, että miksi hän oli sitten myöhemmin tai ilmoittautui sitten lomalle ja oli sieltä pois ja sitten president Stubb oli hänen tilallaan. Minähän selitin, ettei tässä nyt mistään hirveän kauheasta asiasta millään lailla ollut kysymyskään, vaan kysymys oli siitä, että tuolla hallituksella on ihan muutenkin tarpeeksi haasteita, niin ei kannata tämmöisistä pienemmistä asioista tehdä kärpäsestä härkästä. Ja se ainut tapa pysäyttää nämä huhut ja keskustelut, kun siellä oppositiokin on tietysti hakeana hallituksesta jotain moitittavaa, niin paras on, että Orpo tulee julkisuuteen ja rehellisesti, ytimekkäästi kertoo, mistä siinä on kysymys. Ja sen jälkeen se todennäköisesti aika nopeasti unohdetaan koko juttu. Mutta se, että jos siihen se Orpo ei tule julkisuuteen ja vaan velloo tuolla jossakin somessa ja muualla ja iltapäivälehtien palstoilla, niin se ei ole hyvä ja on ihan turha semmoista tilannetta päästää tapahtumaan. Ja nyt Orpo on luvannut huomenna 20. päivä tulla julkisuuteen ja selvittää sen asian. Eihän se sen kummempaa ole. Kiitos teille kovasti ja muistakaa nyt kommentoida tähän varuskunta-asiaan, virukseen. Ja voitte samalla kommentoida omia kokemuksianne varusmiesajasta tai varusnaisajasta, mitä termiä nyt sitten halukaan kukin käyttää, että mitä viruksia ja sairauksia siellä sitten oli ja kuinka niitä hoidettiin. Oliko paneuduttiinko niihin kuinka hyvin ja kuinka moni lähti sairaana lomalle, joka on hyvin vakava, koska sitten sieltä saattaa levitä tosiaan hyvinkin vakavia sairauksia. Kiitos teille oikein paljon ja tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään ja kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja jakaikaa ja levittäkää tätäkin videota. Koska nythän on tärkeää saada tämä selväksi, tämä varuskunnan juttu, että kuinka laajalle tämä virustartunta on levinnyt tai leviämässä. Se on ihan paikallaan, että se selvitetään. Ja sitten vielä tosiaan, että
Orpo tulee huomenna, että minähän yritin vaan tukea sitä, että tämä hallituksella on ihan muitakin ongelmia kuin tämmöisiä pikkujutuista, että niistä tulee kärpäsestä härkästä. Ja se ainut tapa tosiaan on, että Orpo tulee julkisuuteen ytimekkäästi, rehellisesti selvittää, mistä on kysymys, ja sen jälkeen se tilanne voidaan rauhoittaa ja siirtyä uusiin haasteisiin ja muihin asioihin. Kiitos oikein paljon ja hei hei!